Rollia tässä moro. Hommasin tämmösen Rolex Oyster Perpetualin 41 Silverin. Eli Rolex Oyster Perpetual 41 Silver Rolex OP 41. Tää on Rolexin tehtaalta tullut vuonna 2024. Tämä mallihan tuli markkinoille tai lanseerattiin vuonna 2020 syksyllä. Eli täyttää tänä vuonna 4 vuotta. Tässä on koneistona 3230. Täysin Rolexin suunnittelema ja valmistama koneisto, mekaaninen koneisto. 31 kiveä. Värähtelytaajuus 28 800. Sekuntiviisari on liukuva. Eli se sekuntiviisari värähtelee sekunnin aikana 8 kertaa, niin sen takia se näyttää liukuvalta sen käyntiin, kun tämä on mekaaninen kello siis. Näissä ei ole paristoa eikä akkua. Tämä on mekaaninen kello. Liikkeestä ottaa käyntiinsä tarvittavan energian. Käyntivara on tässä 70 tuntia. Käyntitarkkuus plus miinus 2 sekuntia vuorokaudessa. Käyntitarkkuus plus miinus 2 sekuntia vuorokaudessa. Ja mä oon omassa käytössäni todennut, että se pitää kyllä ihan paikkansa. Rolex Oyster Perpetual 41. Silver. Tässä on keltakultaan viisarit ja nuo indeksit on keltakultaa myös. Eli Oyster tarkoittaa sitä, että se on vesitiivis 100 metriin asti. Ja Perpetual tarkoittaa sitä, että se on automaatti. Rolex ei käytä automatic, käyttää Perpetual. Eli tämä on Rolexin ensimmäisiä kellomalleja. Vuonna 1931 lanseerattiin ensimmäinen Oyster Perpetual. Ja mä tykkään tästä Silver-mallista. Ja sitten tämä on mukava, kun tämä on tässä Rolex Magazinen kannessa. Rolex Magazine 9 numero, niin tämä kello on tässä kansikuvakellona, niin jotenkin tuntuu hienolta, että tämä kello on juuri kelvannut tähän kansikuvaan. Juurikin tämä kello. No ei tietenkään tämä kello, vaan joku toinen samanlainen kello. He. Mutta joo, tää on Rolexhan on sveitsiläinen kelloterhi Hans Willdorf, tupla V:llä Willdorf, perusti tehtaan aikoinaan ja perusti myös Tudorin. Joo, kyllä se samanlainen kello on kuin tässä Rolex Magazine. 9 numero Rolex Magazinen kannessa on, että kyllä se on ihan sama. Ihan samanlainen kello. Koneisto 3230 lanseerattiin myös vuonna 2020. Että
ei ole kovin vanha koneisto. Tätä samaa koneistoa käytetään muun muassa Submariner No Dateissa ja joissain muissakin malleissa. Tässä nyt kello ranteessa. Mulla on noin 6 senttimetriä leveä ranne, kun se mittaa tuon leveyden. Niin mielestäni tämä 41 niin on ihan sopiva ainakin tuohon meikäläisen ranteeseen. Ei ole liian suuri eikä liian pieni, että on sopivan kokoinen. Rollie tykkää. Tää on Rolex on kiva kello. Oyster Perpetual. OP. Älkää sanoko OP, se on osuuspankki. Sanokaa OP, jos ette osaa lausua Oyster Perpetual. Sveitsiläinen Rolex. Kyllä.